Ollaan tasan tarkkaan ainoat täällä, kellä on kunnolliset lukot. Joo. Mekään ei olla kytketty mihinkään muuta kuin toisiimme nämä pyörät kiinni, mutta ainuttakaan kertaa nähty sellaista, että olisi joku laittanut fillarin kiinni johonkin kiinteään. Joo. Se on Markus ja Vesa tässä taas morjesta. Taas ollaan Japanissa pyöräilemässä ja... Mikähän takia? No, ei olla vielä päästy pois. Ja Ako on tämän yön kohde, missä oltiin tämä kylä, kaupunki. Ja Himeji on sitten, mihinkä tänään mennään. Ja sinnehän on kauhean lyhyt matka, että mennään pikkasen maisemareittiä, kun semmoinen 45 kilometriä nyt sitten tehdään, että mennään tuolta merenrantoja pitkin. Saas nähdä, mitä tänään nähdään, ja toivottavasti sinne Himejin linnaan sitten päästäisiin tänään. Katsotaan kuinka käy. Päästään linnaan, ettei häkki heilaa. Kyllä. Jehmiin pitäisi tämän päivän aikana polkasta tietenkin mutkan kautta, sanoo meidän matkanjärjestäjä, josta kyllä tulee saamaan palautetta tästäkin päivästä, vaikka voi luvata jo näin etukäteen. Palautteen määrää ja lajia ei vielä tiedä. Mikäpä siinä? Tästä se taas lähtee. 46,8 tää oli eikä 45, melkein sama. Eli Himeji on suuntana tänään. Mennään nyt noita rantoja pitkin, kunhan päästään sinne rannoille. Alkuun ei olla rannassa, mennään ensin vähän ihan hetken matkaa sisämaata, mutta sitten olisi rantareittejä luvassa. Katsotaan nyt, näkeekö niitä mitään. Haettaa Family Martista juomat. Joo. Ennen se automaateista ei löydy kunnollista. Tuoppa mulle samalla sieltä, niin mä jään tähän. Joo. Otaks sä tonkin? Heität ton roski. Roskiksiahan täällä ei tosissaan ulkopuolella kaduilla oo. Se oli se Sariini-isku silloin joskus kun tuli, niin silloin sitten poistettiin julkiset roskikset pääosin. Ja noista löytyy noista Family Martista sitten aina. Ja 7-Elevenistä ja Lawsoneista, niin niistä löytyy sitten noin roskikset ja niistä löytyy myöskin sitten pankkiautomaattia, jos tarvitsee. Käteenhän täällä on kuningas edelleen, vaikka kyllä niin kuin korttiakin aika hyvin kelpaa, esimerkiksi täällä kelpaa ja tämmöisissä, mutta sitten kun mennään tonne pienempiin ravintoloihin, niin on ihan turha kuvitella, että millään kortilla maksaisi. Ja niissä tuppaa olemaan kuitenkin parhaat ruuat. Tässä sieltä löytyy matcha. Matsia kumman väristä? Matchia. Minä otan tämän värisen matchin. Myyjä huomaa vähän, että kun meillä on kolikko laarin täyttäjä sillä, niin se ronkki sieltä kaikki pienimmät pois. Noniin. Lasti keveeni ainakin 200 grammalla. Kyllä. Ystävällistä. Tosin se on myöskin varmaan niin, että Ootas, me vaihan vielä. saattaa olla myöskin heillä tarvetta niille eniten. Se voi olla. Menetkö lasit vai? Otan riskiä, vaihan aurinkolasit. Ei pilveä ja hattaraa taivaalla. On tuolla yksi. No niin, kohta niitä tulee lisää. Joo, jos tämä tästä lämpenee ja lyö teepaitaa päälle, niin sitten saadaan kyllä se pilvi. Eilen oli kyllä mainio. Aivan hirveän kuuma ja sitten nyt aletaan riisumaan vaatetta. Ja saman tien kun sain niin toisenkin käden hihasta pois, niin se oli pilvessä. Sitten kun lähdettiin syömään, niin alkoi näkymään tähtiä. Kyllä, joo. Tässähän taas oli tämmönen varsin mainio piennar. Täällä asfaltti niin ihan mega paljon parempaa aina täällä tien puolella. Eli jos näyttää siltä, että on sulkuviiva vedetty tuohon riittävän kauaksi, niin tänne voi tulla ajelemaan. Toihan nyt on ehkä enemmän noin niin jalkakäytävä toi. Vaikkakin täällä mitä ilmeisemmin saa yleensä noilla ajella. Et sitten on niinku erikseen jossain on merkattu ihan vaan jalkakäytäväksi. Ja se mitä nyt on joskus kun ollaan ajeltu tässä näin niinku tienposkesta ja sitten tullut vähän ruuhkan tynkää, niin sitten kun on otettu liikenneohjaajia, niin ne on kyllä huitonut meitä sinne jalkakäytävän näköiselle, että oletettavasti se jalkakäytävä on myöskin pyöräilijöille. Ja näyttää tuo suhtautuminen polkupyöriin olevan myöskin samanlaista kuin jalankulkijoihin, että väistävät kaiken. Tai aina. Ja joka kerta.
Eli jos tuutte tänne Japaniin niin pyöräilemään, niin Ridebit GPS näyttää toimivan aika hyvin. Eli ei missään tapauksessa tuolla Google Mapsilla kannata mennä, koska Google Mapsissa on täällä vain vaihtoehdot julkinen liikenne, auto tai kävellen. Ja sitten kun menee kävellen, niin täällä se tarkoittaa sitä, että voi olla portaita. Eli, ja sitten jos valitsee auton, niin sehän valitsee sitten isoja teitä. Eli Ridebit GPS niin tekee tämmöisiä asuinalueiden läpi meneviä hiljaisia teitä pitkin meneviä reittejä sen lisäksi, että se käyttää noita pyöräteitä. Ja sitten kun käyttäjiä sillä on täällä aika valtavasti, niin sitten sen myötä niin kun se jokaisen reitin, mikä täällä mekin ajetaan, niin merkkaa, että siitä on fillarilla ajettu. Ja sitten semmoisia reittejä, mitä käytetään paljon, niin sitten se alkaa ohjaamaan niiden kautta. No niin, sitten taas aina jos joku pieni pläntti, niin se on riisipeltona. Et se on tässä nyt havaittu, tai sitten jotakin muuta kasvimaata. Ja mulle on nyt vihdoin, kun mä olen puhuttu aina tästä japanilaisesta puutarhasta, eli kun joku teki suomalainen tontillisen japanilaisen puutarhan. Hei, ensimmäinen nurmikko! Ensimmäinen nurmikko koko Japanissa. Ei olla nähty ennen tota. Se oli niin sileä, että varmaan ajetaan partakoneella ja sen verran pieni, että sen pystyy sillä ajamaankin. Kyllä, tuppa tänne vasemmalle. Halutaanko me? Mikäs blokkaaja tämä oli? Kääntyykö se siitä? Mummo veikkaisin. No, ei, tämä on nuorempi. Eikö tämähän on tosi tilaa meille? Olisi se mahtunut tulemaan siitä. No, siinä nähtiin taas tää, että kuinka pyöräilijää väistetään. Ei suinkaan, että olisi tullut ja ajanut omalle kaistalleen tosta, vaan se jäi siihen ottamaan ja peruutti, että me päästään ohi. Täytyy sanoa, että nyt olen useammassa maassa pyöräillyt ja kyllä mä sanon, että Japani on kyllä ihan ykkönen tähän mennessä niin kuin tässä ajokulttuurissa, että Italiassa ja Portugalissakin pyöräilijää väistetään hyvin, mutta tällä väistetään vielä paremmin. Ja Pohjoismaista nyt ei kannata puhua tässä yhteydessä yhtään mitään. Me päästään täältä tunnelista, vaikka ei se ohjaakaan täältä. Täällä on fillaritunneli, nyt ei tarvitse ylitellä noita teitä. Vaikka liikennettä on aika vähän näin. Ne on tietysti töissä, kello on jo 9 maanantai-aamuna. Portugalissa me keväällä ajettiin tuolla Ridebit GPS ilmaisversiolla. Mä en tiedä olisiko siinä ollut, mutta ainakin tässä nyt tässä mikä maksaa jotain, niin tässä pystyy aina sitten jos päätyy pois reitiltä, niin klikkaamaan vain, että ajaa lyhyintä tietä reitille, niin se laskee uuden reitin siihen, että semmonen jonkunlainen parannus siihen, mitä huonoimmillaan on ollut. Väykkä taas siinä. Väykän mainoksia on. Me ollaan nimetty tuo yksi väykäs, koska siinä on jotain samaa kuin oli Paavossa nuorena. Ja se on etsintä kuulutettu. Joka kaupungissa on sen mainokset. Täällä olisi kahvilaa tarjolla, se on kiinni onneksi. Mutta kun meillä on usein kahvila kohdalla silloin, kun ei ole tarvetta, mutta nyt on sanonut kyllä parina päivänä siihen semmoisellakin hetkellä, kun on maistunut. Ja laatasta nää kovin tuntuu tykkäävän. Mä en tiedä, että onkohan tässä nyt laatassa joku semmonen, että kun tulee maanjäristys, niin jotenkin helpompi korjata tai jotain. Vaikea sanoa. Tosin on lyönyt tänne asfalttia paikoksi jossakin kohtaa, että voi olla, että ei ole. Mut melko irtonaisia nää on, että kuuluu aina ropina, kun näillä ajelee. Basu tulee sieltä. Japaniksi bussi on basu. Ihailtavaa, kuinka ne on noita englannista pöllinyt kaikki uusien tuotteiden tai asioiden nimet. Siellä olisi ollut kyllä äsken sen näköinen möksä, että olisi tehnyt mieli käydä ottaa kuva. Tehdäänpä pieni detour. Siinä oli rannassa oli niin kauniin näköistä, että katsotaan, jos siinä oli kaukaa katsottuna, siinä oli semmoinen kuvattava kohta. Se
oli jostain syystä piirtänyt meidät taas tuolla, tai no se menee näitä pikkuteitä, mutta täällä nyt kuitenkin tämmönen rannassa kulkeva pyörätiekin on, niin mennään sinne. Katoin kauempaa, että hienosti niemennokassa, mutta tulee toi laituri tohon ikävästi. Joten ei oteta nyt kuvaa. Tää olisi ollut se, se sitten toinen paikka majoittautua, mutta tänne oli 5 kilometriä enemmän, niin jäi ottamatta. Mutta eikä se silleen iltasella nyt ole ihan sama, missä sitä on. Niin on. Se pimeässä olisi nähnyt, onko se meri vai ei. Ei, kyllä. Jaha, täältä pois täältä? Täällä on sitten... Niin, pääsee tuolta, mutta niin, meidän pitänyt mennä tuolta peneen liuska. Mennään luiskaa. En jaksa noiden laukkujen kanssa rymistellä. Sen verran lyhyt matka on luiskalle. Mä rymistelin kuitenkin vähän, kun oikasin siitä. Mitäs mulla nyt menee tonne väleihin? Oota sekunti. Vesa, odota. Onko onkelma? Kuuluu joku ääni jostain. Jatketaan. Ei näy mitään, niin... Ajappa hiljaa tästä ohi, niin me kuuntele. Tulee aina hetkittäin semmonen blink. Kyllä se nyt joku osuu jonnekin. Mut mikä minne? Siinä vähän vemppasee muuten tuo vanne. Katoppa kun me pyöritään sitä. Joo, niin mä huomasin. Täytyy katsoa, että... Niin tekee aika mutkaa. Joo. Aika moistakin mutkaa. Aika moista mutkaa. Täytyypä katsoa nyt täytyy katsoa läpi tosta. Pyöräkorjaamo. Ei, kun se on yksi pinna poikki. Noniin. Okei. No se on sit syy. Ja sitten tuo vanne kyllä heittää niin hienoa Niin, no mutkaa. siis se heittää sen takia, kun se on katki se pinna. Se lähtee sitten, menee väännöt. Yhdestä pinnasta? Kyllä, se yhdestä pinnasta vetää. No joo. Vetää jo sitten niinku... Aina oppii jotakin uutta. Se on, ei ne turhanpäiten ne pinnat siinä oo. Ei, mutta mä ajattelin, että tiedän, että yksi merkkaa noin paljon. Polkupyörä korjaamo 3,7 kilometriä. Joka tapauksessa pitää ottaa pois pinna tuolta, ei sen kanssa voi ajaa. Mutta jos sen taivutat sillä, että se ei pääse niin sinne kummihin päin putoamaan eikä helise siellä. Niin, tietysti, yksi vaihtoehto tietysti jos se, että jos se lykkäisi teipillä kiinni tuohon. Niin. Niin minä teen. Teippi ja pienet nippusiteet olisi hyviä olemassa. No nippusiteet mulla oli siis pöydälle jäi kotiin. Ne oli niinku ajatuksena ottaa mukaan, mutta korillateipillä saa aikaan ihmeitä. Niin saa. Jäi haaveautoon, niin minä rakensin poronsarvista ja verkkopaijasta haaveja. No. Ja hyvin toimi, 20 rautua me haavein sillä reissulla. Mulla sen jälkeen raskinut sitä purkaa kaneessa. Joo. No niin, mennään tonne korjaamoon ja kysytään nyt, jos ne sais korjattua siellä. Semmonen, mikä täytyy sanoa, niin kyllä täällä näitä pyöräkorjaamot on aika tiuhassa. Mutta nyt sitten tässä elätetään toivossa, että olisi sitten sellainen pyöräkorjaamo, jossa onnistuisi tämmönen homma. Että täällä on nyt mummopyöräkorjaamoja niin paljon, että komia reittiä. Nyt mennään tälleen tarkoituksella hissukseen, että ei enempää vauriota vannetta. Menen tässä tien puolella sen takia, että toi nyt vaihtelee. No tossa nyt on oikein hyvä pyörätie, mutta se vaihtelee yleensä se laatu niin tolkuton.
tosta. Kyllä yhdestä henkilöautosta lähti hirveä meteli. Kyllä. Ne oli jotain vähän vanhempia. Ja taas tunneli. Taitaa mennä oikeaan laitaan samanlainen kaista taas. Katsotaan on. Sanottaisiko, että pienemmästä päästä ajonautinto tuo tunnelissa ajaminen. Se on kyllä. Onneksi nyt niitä ei pitäisi kauheasti olla. Ei ollut vaan mitenkään merkattu tähän karttaan, että se on tunneli. Joo. Joo. Ja tämähän on ihan hienon näköinen mäki. Nyt vähän vaan harmittaa, kun ei voi ottaa vauhtia. Nyt on takarenkaan kanssa oikein uskalla. No niin, nyt sitten tullaan tonne kylään ja pitääkin laittaa sitten vaihtaa Google Mapsiin toi meidän opastus tuolta, kun päästään tonne alas. En tiedä, että yksi pinna voi minun paljon vaikuttaa. Joo, se on yllättävää. Se on, kato niillä pinnoilla se jännitetään niinku se vanne. Niin se on. Poikasena saattaa olla useampikin pinna Saattaa olla, että silloin poikki, oli vähän mutta... noi vanteet oli vähän jäykempää tekoa. Joo, ja leveämmät. Ja se ei ollut niin nuukaa, jos se vähän vemppasikin. Joo. Koskaan vemppasemattomalla semmonen, missä kummankin rekkaan johonkin päin lenkkassu, niin koskaan semmoisella ajan päässyt ajamaankaan, koska Joo. meitä oli 7 lasta, minä aina niiden toisten pyörillä, mikä niiltä jäi, niin Aivan. sen saattoi kuvitella, että ne ei ollut aivan ekstra priimaa. Kyllä. Siinä ei ehkä tullut semmonen, että alanpa harrastamaan pyöräilyä. Onneksi tää nyt sattui tälleen maanantaina, että luulisi olevan auki korjaamon. Joo. Ja tuolla näyttäisi olevan. Niin, se voisi olla tuolla, kun olisi lähtenyt kiertämään noita vuoristoteitä, niin voi olla vähän pidempi matka sitten lähimpään korjaamoon. Sumimasen. Mondai kaarimasu. Kore. あ、スポーク。 Spoku. ただスポークがちょっと特殊なんうちにないんで、普通の補修用床になるけど。 Onko teillä yhteisymmärrys? No ei ole vielä muuta kuin, että se on pinna mennyt. Katsotaan nyt onko sillä sopivan mittaista. On sillä ainakin monta. Sumimasen. Ylimääräiset painot pois siitä. Sen saa noin näppärästi. Sitä ei tarvinnutkaan poistaa rengasta, vaan se onnistuu sen ihan tolleen pyöritti sen irti. Nyt se on nyt vaan näyttää olevan hankalampi se paikalleen asennus kun Joo. Siitä se vain korjaantuu. Tommonen pitäisi kyllä kanssa hommata itsellekin. Meillä on aika pieni työkalukontaan matkassa.
Se jonkun aikaa vaikka työkalutkin, niin varmaan itse säätänyt, että väärässä kohtaa aina kääntänyt. Ja... あれ今スポークの交換、はい、1100円なんです。 Sen... Sanonko se oikeesti? Oikeesti, että 1100. Sen... 1100円。あ、千1000、うん、千100円。 100円。うん、レシート渡します。あ、ありがとう。はい、フィンランドからお土産です。ありがとうございました。ありがとうございます。 Joo, se oli 1100 jeniä. Vähän nyt 6 euroa. Tää oli 6 € tämä korjaus. Ei hyvänen aika. Kyllä ne osaavat täällä rahan repiä kaikesta. Kyllä, turistilta vedetään kaikki. Ja kaikki maksoi 1100 jeniä, eli noin 7 euroa. Tai 6,60, riippuu vähän millä kurssilla on. Siinä 7 euron pintaa. Niin mun oli ihan pakko niinku kysyä uudestaan. Otapa tuonne oikealle. Ymmärsitte ihan Siellä oikein. oikeasti kalat hyppii. Joo, niin muuten tekee. Siinähän joutuu ottaa kamera esiin. No loikkikaa nyt, kun äskenkin loikittaa. Nyt ne sitten katos kaikki. Ai siellä pomppas. Jotain ne sitä pinnasta käyvät syömässä. Ei ne isoja ole kuitenkaan. Voi. Eihän nämä mitään suuria ole, mutta... Se on joulukuun 1. päivä. Se on 6,5 Toinen päivä. kuukautta. Se toinen päivä. Se on 6,5 kuukautta, niin pääsee taas perhokalalle. Nyt on aurinko sen verran tuolla noin keskellä sinistä. Et nyt voi kokeilla tämmöstä, että nykäisee T-painalle. Ja jos nyt menee pilveen, kun vedän käden, ei mennyt. 34 kilometriä jäljellä, 12,8 tultu. Nyt on niin melkein voisi sanoa, että lämpimin päivä tällä reissulla. Ja taas kun meille sanottiin sitä, että kanukit tuossa lähtiessä, että kun me oltiin suunniteltu tätä reissua täältä näitten Koben ja Himejin kautta, että kun siellä on niin kauheasti sitä kaupunkia, että eihän ollut sinne, niin ei mua kyllä tämmönen kaupunki häiritse, mutta tää on kyllä kiva. Oikein miellyttävää on taas vaihteeksi. Ja sitten tää niin vaihtelee, et ei oo sitä samaa koko aika. Tässä on kyllä niin kuin hyvin monenlaista tullut vastaan. Tässä on 33,4 on sinne jäljellä. Siellähän me siis niinku tehtiin tämmönen moka, kun hotellia valittiin semmoista ketjusta, missä me tunnettiin, missä oli hyvä aamupala. Eli toivotaan, että on nyttenkin, mutta kun se oli nimetty silleen, että se oli niinku Himeji Castle ja sitten se hotelliketjun nimi, jotain muista. En se missään sen linnan vieressä ollut. Se oli jossakin paljon kauempana. Ja nyt me hypättiin taas pois meidän arvotulta reitiltä, mutta kyllä me mennään silti tästä. Mitään syytä mennä tuonne talojen väliin, kun me voidaan nyt mennä tätä Merenranta Boulevardia tässä näin. Oi, tästä tulee hienon näköinen nyt, kun tulee toi tienposkessa tommonen komea mänty. Melkein olisi tehnyt mieli pysähtyä kuvaa ottamaan, mutta en nyt pysähtynyt. Joo, hyvä, että otettiin tää maisemareitti, eikä toinen vaihtoehto olisi ollut mennä valtatien vartta. Siellä nyt pyörätie olisi mennyt, mutta ei ollenkaan sama kuin tämmönen. Tää on kyllä hieno. Ja näyttää noin paikallisetkin pyöräilijät tätä ajavan, että melko ilmeisen suosittu tämmöisessä niinku
oikeassa pyöräilyssä eikä pelkästään työmatkapyöräilyssä. Tai siis niinku hupipyöräilyssä. Ja tultiin varjoon, niin nyt se meni pilveen. Heti tuntuu muuten vilposelta tämä keli. Löytyyhän se pilvi. Nyt se löytyi se pilvi, joo. Hetki kun laittaa. Tää tossa lyödä takki takaisin päälle. Ei tule iso pilvi, mutta... No ei se ole, mutta mä laitan silti. Joo. Ei toi nyt niin... Nää on niin viileitä nää varjot, että... On ne. Ja tietysti joulukuussa voi vähän ollakin jo. Ja oli kovin kiinnostunut, minkälainen reissu on tehty. Joo. Lievää kateutta oli naistivan. Että siinä, että jollakin on varaa aikaa lähteä viikoksi tai 2 viikoksi tälleen pyöräillä. Tänne asti. Niin. No meillä on näillä vähän lyhkäisempiä noin lomat. Et tää oli varmaan jo eläkkeellä tää mies, mutta... Semmoinen vaihtoehto, että täkäläinen lähtisi 2 viikoksi pyöräilemään, sitä ei ole. Viehättäviä kyllä nämä pikkukylät, mitä täällä nyt sitten on täällä rannoilla. Mä en tiedä, meillä on joku semmoiseen, ollaan nyt osuttu tällä matkalla semmoiseen kuolleeseen kylään, mutta ei ne niin kuollutta ole kuin mitä on niin kuin annettu ymmärtää noista tommosista kaiken maailman Japani-videoista. Jaha, sit meillä on jonkun sorti, on meillä... Erehynkö me vai onko meillä jonkun sortin mäki ees? No, nythän sitten tietysti koko reissun jyrkin mäki jäi kuvaamatta. Hei, villisika juoksi tuolla äsken. Häh? Villisika juoksi tuolla äsken. Joo. Sehän oli semmonen sian kokoinen. Siihen oli laitettu keskiviivaan sen asteita tuommoista koroketta, että ja heijastinta, että jos ajaa päätä, niin kyllä varmasti huomaa. Se oli aina semmonen 5-10 senttiä korkea tässäkin. Onko täällä uudestaan? Ei ole, se oli vain siinä keskellä. Ja niin kuin ne oli puhetta, niin täällähän on ruska-aika menossa. Sitten on joulukuun 2. Kaikkihan täällä ei varmaan tule ruskaan ollenkaan, mutta osa on ruskasta. Sitten on joitakin puita, joista on tippunut jo lehdet, mutta en tiedä milloin ne on kirsikapuutta, niin nehän on ollut varmaan kaljuja jo pidemmän aikaa. Sitten tullaan taas jonnekin rantaan. Se on meri se. Ja meidän päälle tuolla Juhtaatu Sillarikorjussa. Täällä on taas noita lauttoja. En tiedä mitä ne on, mutta kyllä niin täällä vain riittää tuolla merellä noita lauttoja. Hieno näköinen meri. Oltiin suunniteltu, että syötäisiin Himejässä, mutta nyt voisi nyt harkita, jos tästä matkalta löytyisi joku ruokapaikka, niin kävisi täällä, kun toi korjaamo käynti pikkasen viivästytti tätä meidän rekkiä. Vähän on metsäinen tämä rantapolku, mutta niin kaunista metsää, ettei haittaa. Välillä pilkahtaa tuolta aina meri ja mennään ihan tässä meren lähellä, mutta mennään tälleen aika vähän korkealla, niin tosta on tuohon meren niin rantaviivaa varmaan joku 50 metriä. No niin, nyt siellä taas näkyy meri. Ei näky, taida ehkä kameraan osua, katsotaan. Siellä on taas, on kyllä. On vain hienon näköistä. Siinä näkyy taas tommosia, kun tehdään jotain aitoja, niin niistä voi tehdä tommosia hauskan eläimen näköisiä. Aina on sellainen mahdollisuus.
On aika komean näköistä. Ja just osui tämä niinku ruskan hetket meille tähän ja hienon näköiset nämä puut. Ja välillä meri vähän pilkistää ja aurinko paistaa. Ja mietin tossa, että jos tässä jossakin on ruokapaikka välillä, niin vois käydä syömässä ennen himejiä jo. Joo. Saattaa hyvin on meinaa olla suurempi todennäköisyys, että saadaan hyvää ruokaa. Toi on maiseman poikasta. Joo. Siellä on kyllä. Täällä on maisema kuvauspaikkakin. Siellä lauttoja mahdoton määrä. Ne varmaan viljeleivät siellä jotakin rapua ja katkarapua ja mitä ötökkää ja toukkaa kotilua milloinkin. Nämähän täällä syövät kaiken mikä uikki tai ryömii tai kulkee tai lentää tai hiipii. Niin ollaan kyllä tehty mekkiä. Monen näköistä liikennettä siinä on ja jotain niillä autoilla viljellään, mutta ei tiedä kyllä mitään. Siellä yhtä tuommoista lauttaa viedään. Siitä se lähtee jonneen. mikähän laitos tuo tuolla saarten takana? Mitä? Mikähän laitos En tiedä, se liikkuu. Niin tekee joo. Siinä on niinku 2 paattia yhdessä. Se on vissiin joku valtava nosturilaitos. Joo. Siinä ei ota kipparien lakaan riitelemään suunnasta. Ei. Noita vain riittää noita lauttoja tuolla pitkin merta. Veikkaisin, että kasvatetaan nostereita. No niin, mutta varmaan on, kun tässä kerran Nosterin ravintolakin oli. Niin Niinpä. hyvin todennäköistä, kyllä. Ja sielläkin on Nosterin ravintola, eli kyllä ne varmaan nostereita kasvattaa. Joo. Hyvin päätelty. Ja sitten niissä on semmonen... Nosterissa on semmonen pieni... Niissä on aina semmonen pieni ruokamyrkytyksen riski, jota minä en halua tällä reissulla ottaa. Joo. Ja sitä ei, se on vaikka se on kuin hyvin laitettu, niin niinku, se ei ole kiinni mistään niinku hygieniasta. Joo. Vaan se on niissä joissakin on ja sillä hyvä. Joo, jos se nyt mihinkään matkailu mahatauteen sopii, mutta tähän kaikista huonoiten. Joo. Joku ruokapaikka osui kohdalle, että tämmönen missä on niinku väkeä kuin pipoo. Täällä ainakin autoja on. No niin, taas pysähtyi kaikki. Kiitoksia. Arigato kaikille. Kato, sähköauton latauspiste. Näitä ei ole näkynyt kuin yksi tätä ennen. Tuolla on fillariparkki. Meidän pitää jollain päästä sinne. Siihen voisi laittaa tietysti penkistä roikkumaan, jos on semmonen kevonen fillari, mutta kun ei oo, niin ei laita. Kirkasta on tänään, kirkasta on. Nyt mennään katsomaan, mitä täältä löytyy. Barbecue on kiinni. Automaatteja paljon. Siinä on kyllä. Täällä on joku tori. Joo, täällä on jotakin tämmöstä niinku kioskiruokaa. Mitä kaikkea täältä löytyy? Täällä on vaikka mitä. Ai tossa on noita, ne on ton näköisiä noita. Tää on viety aamupalalla. Joo. Siivuja noista. Ja ai tässä. Tuossa on joku baari. Siinä on joku baari.
Mut se on kato ne on kaikki taas osteria. Osteri. Joo. Enempää. Jatketaan matkaa. Jatketaan matkaa. Vahvasti semmoinen, että turistirysän oloinen paikka. Joo. Tuskin me täällä pääsemme nälkään kuulemaan. Joo. Jos kuollaan, niin alkaa lähestymään nälkä kuolemaan, niin sitten voi ottaa ostereita. Mä on paljon mukavampi käydä paikallisten paikoissa kuin turistiruokapaikoissa. Vaikkakin Shimanami-kaidon varrella oli kyllä erittäin hyvä kuppila, joka yllätti erittäin positiivisesti. Noin. Ja aina kaikki pajat, niin niillä on niinku ovet auki. Se on niinku semmonen pannut merkille, että tekevät töitä silleen, että näkyy, että tehdään töitä. Alkaa nyt vähän toi nälkä tulla, että nyt olisi kiva löytää joku kuppila. Niin mä luulen, että nyt ollaan Ostereista ohi on sen näköistä kulmakuntaa, että joo. Tää on tämmönen karaoke-paikka näköjään. Vedetäänkö viisut? Hyvä ruoka, parempi mieli. Kerrassa niin erinomaista karria oli siellä ja mitä meillä taas maksoi? 2700, ihan Oi. hirveätä kiskontaa. Kyllä. Niin käsitä, miten täällä voi ihminen elää. Joo. Elikkä Sehän on toista kymppiä. on. Sehän on. Tää se on? 15 euroa. 15 euroa kahdelta hengeltä. Nyt on tosiaan sellainen plään, että otas nyt taas tarkempi tuolta. Että viedään hotellille kamppeet ja sitten lähdetään katselemaan sitä linnaa. Linna menee 4 kiinni, niin alkaa tulla vähän hoppu. Kello on nyt niinku 1. Ja me ollaan varmaan siis kahden nurkilla siellä hotellilla. Täällä ei sovi suukkaria tekemään. Ei, ja kun tässä mun kartassa tämä ja tämä, niin on molemmat nyt saman kokoisilla piirretty. No. Niin nää on aina silleen, niin kun sitä odottaa, että tulee niin samankokoinen tie, niin sitten tulee tommonen polku, niin ei oikein aina arvaa. Ei ole montaa osunut tämmöstä, mutta tässä on niin ihan pelkästään pyörille ja kävelijöille tarkoitettu, että yleensä siinä on saanut autokin ajaa, mutta tässä ei nyt saa. Tää on ihan täysin niinku meitä varten ja näyttää menevän aika hyvin tätä kaupunkia läpi, että katsotaan päästäänkö kuinka lähelle keskustaa. Tän Uudenkarhehan tää pinta ei ole, mutta on tässä tää hyvä puoli, että ei tarvitse noissa liikennevaloissa koko aika olla seisoskelemassa. Hop. Össyn tynkä. Mennään jo puiston läpi seuraavaksi. Aika hyvä pyörätie tehty tälleen näin, että menee keskustaan tämmönen. Oh, Oletko nähnyt kaloja? on siellä niitä ollut rannua. Joo. Nyt on kaloja. Mitä? Kalojako? Ja paljon. Ai. Ja no näkyy. niin on. Mitä liekarppeja ovat? Tän aika monta siellä. Ne on kyllä komean kokoisia jötiköitä. Ei oo mitään ihan pieniä. Siellä on varmaan isoimmat on useamman kilon, varmaan 3, 4, 5 kilon mölliköitä, mitä tuolla oli nuo isoimmat. Niin Joo. siellä menee ihan, että niin kun niitä näkee 100 kerralla siellä. Niitä on vähän eri lajisia siellä. Tuossa on tuommoista, jolla on pitkä selkäivää ja yksi on vähän niinku selkäänsä saanut ja helposti joku 5 kilon kala saattaa tuossakin olla iso. Kyllä. Kato, tuossa on tuo
tuommoinen hoikkaisempi kala, mikä menee tuonne oikealle. Se on tuommoinen pitkä selkävä. Yllättävän rauhallinen tämä keskusta siihen nähden, että miten aikaisin alkoi tuo kaupunkimainen infra. Ja niin kuin ootin, että täällä on oikein isokin. Täällä on erityinen pikkukaupungin keskusta sitten kuitenkin. Se on vaan niin laajalle levinnyt toi. Katsotaan, että kuinka pitkä matka on sinne linnaan, että jos ne jäisi nämä fillaritkin tänne. 2,2 kilometriä. Mennään taksilla tai jollain. Vai fillarilla. Saa se fillarin sinne parkkiin. Se on kaikkein helpoin. No niin on. Mutta käydään kysymässä, että Paljonko tuli matkaa? 47,8 ajettiin 306 metriä nousua. Joo, jätettiin kamppeet tonne hotelliin. Ne oli vähän se, että ei vielä voi sisään kirjautua, mutta ei me halutakaan kirjautua, kun halutaan jättää kamat tänne. Ja sehän sitten onnistui hyvin, siinä ei ollut mitään ongelmaa, mutta se on heti etu- ja se sisäänkiertäminen hotelliin, se ei kyllä täällä Japanissa, niin se ei kyllä käy. Siellä on Himejin linna ja katsotaan ehittäkö sinne semmoisen aikana, että se on vielä auki. Joo, vihdoin viimein päästy tänne Himejin linnaan. Ensimmäinen tämmönen varsinainen turistikohde ja sakkia on niinku sangen vähän. Mitä ilmeisin tämmönen joulukuun alku ja arki-iltapäivä, niin saa olla suht rauhassa täällä. Ei tarvitse turistilaumeen seassa pyöriä. Vaan tätä sakkia vähäsen, mutta ei mitenkään häiritsevästi. Tää ei ilmeisesti kiinnosta ketään, kun on näin vähän väkeä. Tää säilyttää tiketti, kun otettiin myöskin tämmöisen japanilaisen puutarhaan. Katsotaan, ehditäänkö käymään. Ensimmäisen Himejin linnan paikalla sijainnut rakennus oli Akamatsu Norimuran vuonna 1333 rakennettuma linnake. Nykyinen Himejin linna on peräisin 1600-luvun alusta, jolloin Ikeda Terumasa uudelleen rakennutti sen. Joo, se on meitä on huijattu tuo Himejin linna, niin se olikin vaan ihan tämmönen pikkunen talo. Se vähän semmoinen kuin valkoinen talo, niin yhtä pieni tämmönen. Muuten vaan ollaan hengästyneitä, kun ollaan kiivetty tänne. Kyllä täällä on melkoisen vaikuttavan näköinen pytinki on, että uskomattoman tuntuu, että 1600-luvulla on tämmöistä saatu rakennettua. Täällä ilmeisesti amerikkalaisia varten on tämmöisiä tarve olla, että ei ole vessa jo täällä. Kengät laitettiin pussiin ja sitten tultiin tänne sisälle sukkasilteen. On tää melkoinen linna. Tyhjää paljon, mutta kyllä tuossa just Vesan kanssa puhuttiin, että ei tänne ihan vähällä kyllä murtauduta sisään. Ja on, kyllä näkee, että on kunnolla tehty ja ei ihan kaposta. Ei ehkä täällä Japanissakaan enää tuon paksusta löytyä nykypäivänä. Nyt ollaan niinku 5. kerroksessa ja vielä on yksi jäljellä ja mennään sinne. No niin, nyt kerros täällä ollaan ja sieltä voi katsoa ikkunoista Himejin kaupunkia ja tässä on sitten jonkun sortin alttari, minkä on nyt sitten jonkun muistoksi laitettu. On astetta jyrkemmät rappuset täällä. Näin on ylöspäin ollut mikään, mutta alaspäin mennessä niin ei niitä vitti vauhdilla juosta. Ei niitä juokse näköjään muutkaan. Että silleen tekee mieli pitää kaiteesta kiinni. Joo, melkoiset on ollut ovet niillä täällä. Siitä ei ihan vähällä ole läpi kuljettu, jos ei ole haluttu.
Mitä? Kiveä. Ai se on kiveä? Joo, ja sisäpuolella oli rautaportti. Joo. Sekin 10 senttiä paksu ja tuo kiviovi oli vielä paksu. Ei se ihan pieni kylä ole ollut. Siellä on ollut linna. Ei se ole pieni nytkään, mutta on se vain ollut ihan jonkun kokoinen. Siihen aikaan niillä on ollut tommoset ilmeisesti kasvimaat joka talon pihassa. Että nykyisinhän tuolla ovat paljon enemmän ehkä vieri vieressä. Mutta siellä on ollut toi muuri mennyt, uloin muuri tältä asutuksen ulkopuolella ensin. On se vain hieno linna ja ihan käsittämättömän massiivinen, niin kuin kaikki puu ja metalli ja kiviovet. Ja uskomaton homma, kun ovat tuommoisen joskus tehneet. Sanovat, että Japanissa on tää turisteja liikaa, että ei pääse näitä nähtävyyksiä oikein katsomaan, mutta ei tää paha minusta. Kohtuu hyvin tänne mahtuu. Himeji kaupunki siellä. Aika korkea tää linna on ollut ja vähän on muuttunut tuo ympäristö tuossa 400 vuodessa, että kun katsoi sitä pienoismallia, niin erinäköisiä on talot naapurissa nyt. Nämä kyllä vaikuttavat nämä kiviseinät täällä. Siinä on aika tarkkaan saatu kiviä valita, eikä ne ihan vähän painanutkaan, kun niitä on siihen laitettu. Siinä on melkoiset portit ollut. Pönkötkin on vähän. On. Onko siellä puuta sisällä ja rautaa päällä vai onkohan nää ihan umpirautaa? Siinä on kuitenkin tämmöistä Se on puu sisällä. Puu sisällä, joo, niin se on tehty. Jotakin. Siihen miekka tylsyydä. Kyllä. Siitä voidaan ammuskella muita turisteja. Hieman luksusta on päästä kyllä kuvailemaan Himenin linnassa tälle, kun kukaan tuu eteen. Joo, kannattaa tehdä mutka Himejin kautta. Kyllä tämä vain sen verran vaikuttava pytinki on, että on ihan nähtävä juttu tämä. Pääsin sanoa, että et ole keksinyt käytäviä, niin on niillä täällä niinku linnan osasta toiseen. Nyt ei ole siis täällä päälinnassa vai mikä sivulinna nyt onkaan. Niin. Aikas paljon on käytävää. 150 metriä tuohon suuntaan ja 100 metriä oli tähän suuntaan. Että rahaa haaskattiin nyt ihan törkeästi. Otettiin liput tonne puutarhaan kanssa, mutta eihän me niitä käyttämään, kun kello on jo niin paljon. Eli 100 jeniä per naama meni aivan hukkaan. Yksi Himein linnan tärkeimmistä puolustusmekanismeista oli sen huolellisesti suunnitellut pihat, portit ja muurit. Niiden labyrinttimainen asettelun tarkoituksena oli pakottaa linnaan hyökkäävä vihollinen kiertämään linnoitusta spiraalin muotoisessa kehässä pyrkiessään kohti linnan keskustaa. Himein linna nimettiin Unescon maailmanperintökohteeksi vuonna 1993. Maailmanperintöluetteloon on liitetty alue on kooltaan 107 hehtaaria ja sitä ympäröi 143 hehtaarin suojavyöhyke. Sen oli tämä video ja päästiin vihdoin hotelliin. Oltiin vahingossa varattu tupakoitsijoiden huoneet, joten piti vähän upgradeata. On nyt sitten tämmöistä pikkasen väljempää, kun ei ollut enää pikkuhuoneita vapaana. Niin täytyy elää tällä. Kiitos kun jaksatte katsoa ja seuraava video huomenna mennään Kobeen. Eli milloin se seuraava video sitten onkaan. Moro! Hei hei!